pinnassa. Siinä ei rikettä tule. Angeria, nyt oli sauma siitä sitten vauhdilla vaan mennä ohi. Ihan ei sitä turbovaihdetta noin nopeasti saada lyötyä silmään. Ja uudelleen Hassinen on siellä taas paikassa ja mikä on se ratkaisu. Laukaus lähtee ja tasoit. Siinä juuri. Nyt pääsee sitten Hiltunen katkomaan tämä. Hiltunen ja Ikonen toisille hyvinkin tuttuja pelejä. Nyt tulee takaa. Upea laukaus lähtee. Näin se menee. Sitten on aika maailman pisimmälle pre-seasonille. Kyllä. 5 kuukautta. Ja sitten voidaan huhtikuussa sanoa, että joukkueet ei ollut vielä valmiina kauden alkuun. Hassinen Tuselle, johon ei onnistu. Karjalainen vähän repii, mutta pallo pysyy. Kelpo paikkaan se tipahtaa, mutta siitä ei ratkaisija löydy. Jatketaan ja sen jälkeen laukaus. Keskustasta löytyy Pohjonen, suojaa hyvin palloa. Nurmijärvelle ja sinne Klaukkalan kotikentälle. Hienosti. Sinne vielä pelataan Wikströmille. Olipa hän Emilia Kupsanen tätä kulmapotkua lähettämään. Sinne se nousee etualue. Uusina tuo Laurikaisen purku, joka epäonnistuu pahasti. Nyt tulee sinne, onko se Hiltusen päähän nähdäkseni. Nurmela eteenpäin, ei tule kuitenkaan ihan Halttuselle asti tämä syöttö. Tavi Ruth avaa linjan taakse. Topra painaa pallon perään. Ei kuitenkaan ehdi PK pystynyt HJK voittamaan. Oikeastaan nyt pyrkii HJK ottamaan ylhäältä kiinni. Rohkeasti kuitenkin vielä PK siellä pallottelee. Aineeseen syöttöön väliin. Niva. Sehän vaihtoi tuossa myös, että Janne siirtyy nyt tänne oikealle puolelle ja Kaivola tuonne vasemmalle. ja vastaan. Ville Raadik. Siinä tulee katkoon. Posti menee nyt kyllä Heikkilä tuohon pieneen vartalo laukaisuharhautukseen. Matalalle on nyt vajonnut tämä PK:n puolustus. Ja näihin viimeisiin ratkaisuihin Karjalainen Pääsee ihan hallinnoimaan tuolla viimeisellä hyökkäys kolmanneksi. Hassista Anna Olmala vääntää vastaan. Hassinen pudottaa alaspäin Jokela. Evan. Niva. Okei, sinne laidalle ja sinne vähän se onnekkaastikin menee ja nyt on paljon pelaajia. Saman tien palloa kohti Ilveksen 16 rajaan. Anna Niva. Niva pelaa laitaan. Siellä on Helja Jokela. Jokelan oikea jalan kesken. Tämä kuitenkin pallo. PK ollaan ja PK lähtee nyt kierrättämään kohti toista laitaa. mielipidettään tästä. Nyt oli heikosti pelattu vapaapotku siihen. Aurora Harila, ei Harillakaan huonosti pelannut. Mutta varsinkin tämä edellä mainittu trio on ollut kyllä ihan näkyvimpiä pelaajia tässä ottelussa ja parhaimmista. Ja nyt oli se paikka sitten siitä lähteä iskemään. Niva laukoo. Ihan hyvä yritys. Tällä hetkellä pitämässä myöskin jälleen 0. Puolustusalueelle. Niva laittaa korkean pallon kohti hyökkäystä ja se tulee Hassista kohti. Kentällä on usea pelaaja pysäytetty jo noissa pallokerhon käännöissä, mutta viimeistään puolustusnelikkoon ei täällä selostamossakaan tiedetä. Mutta tuskin nyt kovin montaa minuuttia vielä tämä kamppailu KuPSin ja PK35 välillä jatkuu. Sireen hienosti pudottelee
Pekolia haetaan tuolla syötöllä. Ei soi pilli tässä tilanteessa ja näin lähtee sitten PK. Ja nyt olisi Räisänen pelaa siihen keskustaan. Niva teen päälle. Nyt alkaisi olla aika hyvä hetki. Hieman taitaa käteenotto tuo Haalin vastaanotto. Tuomaristo ei sitä kuitenkaan näe. Se sitten se ratkaisu siitä kääntää keskelle. Siihen onkaan ensimmäisenä väliin. Niva laukaus lähtee, mutta tulee kuitenkin